Oikein hyvää huomenta. Kello on vähän vaille 5 aamulla. Mä heräsin 4:30. Nousin ylös sängystä. Livia ei ole vieläkään herännyt. En ole raskinut herättää. Mä annoin eilen illalla allergialääkettä, kun Livialla on ollut sitä kutinaa, niin Livia nukkui nyt läpi koko yön. Ja katsotaan, että minkälaista on koittaa herättää nyt sitten kohta. Kohta toivotaan, että ei ole ihan pökkyrässä reppana. Mutta kyydin pitäisi saapua ihan tässä varmaan siis 1/2 tunnin sisälle. Muutamat tavarat vielä kasaan. Täytyy ottaa laturia sitten. Ei oikeastaan muuta. Laittaa tuohon reppuun vaan kaikki tavarat. Ja siinä se alkaakin olla, niin päästään lähtemään. Me ollaan päästy nyt tähän portille. Me ollaan odoteltu tässä nyt semmonen varmaan ehkä 15 minuuttia. Mä kävin äsken vaihtamassa Livian vaipan. Lari syötti puuron. Ja nyt sitten odotellaan, että päästään lentokoneeseen sisään. Me tosiaan haettiin Livialle tollaset Babysen jojo matkarattaat. Ja nyt ainakin lentokentällä ne on ollut tosi hyvät. Ne on tosi pienet verrattuna toki niihin omiin Bugaboon Donkey Oxmanin 3:set. Mutta toivotaan, että ne on siellä kaupungissakin hyvät. Mutta ainakin lentokentällä on. Ja ne menee tosi pieneen tilaan. Mutta joo. Seuraavaksi päästään lentokoneeseen ja jännitetään sitä, että miten lentomatka menee. Ja Lari katsoo täällä Yle X aamun viimeistä jaksoa. Päästiin ulos lentokentältä pihalle ja nyt me odotetaan junaa. Kello on Lontoon aikaa, Englannin aikaa siis 11. 4 minuuttia vaille 11 ja me otetaan juna Lontoon keskustaan. Me tossa syötiin muutamat leivät, otettiin kokikset ja sit mastin vähän karkkia. Päästiin metroasemalle. Me ollaan täällä undergroundissa ja seuraavaksi me mennään hotellille viemään meidän kassi. Ja kello alkaa olla, onkohan se jotain 12 paikkeilla. Ja Livia nukahti äsken ensimmäisille tai tokille päikkereille. Me käytiin nyt viemässä noita matkalaukut. Meillä oli siinä vähän semmonen hektinen hetki. Tai no ei niin hektinen, mutta siis me ei saatu huonetta, niin meidän täytyi siinä aulassa sit ottaa kaikki tarvittavat tavarat mukaan. Ja me jätettiin sinne se matkalaukku sitten sinne jonnekin huoneeseen. Ja nyt lähdettiin sitten kaupungille. Täällä on tuo keskustaan, päästään syömään. Ei ole mitään semmoista tarkkaa suunnitelmaa, mutta katsotaan minne päädytään. Lentomatkasta sen verran, että meni ihan älyttömän hyvin. Siis Livia itki ehkä kaiken kaikkiaan 10 sekuntia yhteensä. Ja minkä takia itki, niin se oli enemmänkin sitä, että ei oikein malttanut pysyä sit siinä loppuvaiheessa paikallaan. Ja ihan siis superhyvin meni. Yhdessä vaiheessa siinä heti nousun jälkeen mä nukutin Livian kantoreppuun hytkyttelemällä. Ja sitten Livia nukkui sellaisen, olisiko ollut ehkä 30-40 minuuttia siinä mun sylissä siinä kantorepussa. Ja sitten sen jälkeen heräs ja me sitten koitettiin viihdyttää Liviaa siinä. Leikittiin ja muuta sitten siinä lentomatkan aikana. Nousu ja lasku, ei mitään ongelmaa. Mutta joo, tuli ainakin semmonen olo, että uskaltaa ihan hyvin lähteä joskus toistakin vielä lentokoneella Livian kanssa.
before, but never seen yourself as an observer. Now you are in the wrong end of the end of the end. Yeah. Now look. Me löydettiin tällainen ravintola. Mä en ole ihan varma, että missä me ollaan. Mutta me tultiin syömään. Me tilattiin fish and chipsit ja kokikset larjotti jonkun oluen. Mutta Livialle mä alan nyt syöttää pilttiä ja saadaan vähän tankattua, niin voidaan jatkaa matkaa. Mut ihanaa, me nautitaan kyllä tästä. Nyt ollaan ihan rauhassa ja ei oo mikään kiire minnekään. Me tultiin hetkeksi tähän puiston viereen nurmikolle istumaan. Livia on tossa maassa. Nyt istuttiin, tai Livia istui kuitenkin sen verran kauan tossa putkeen rattaissa, niin ajateltiin, että ihan hyvä, että pääsee vähän ryömimään. Ja tultiin sitten tähän nurtsille. Nyt meinaa vaan koko ajan mennä vähän nurmikkoon suuhun, mutta se kuuluu asiaan. Nyt me vaan käppäillään täällä ympäriinsä. Täällä on aivan ihania maisemia. Täällä on siis superihana tunnelma. Ja jossain vaiheessa lähdetään Oxford Streetille. Siellä mä haluan käydä muutamassa kaupassa, mutta sitten muuten ei ole mitään sen kummallisempaa. Nyt vaan nautitaan. Hyvää huomenta. Mä en eilen enää kuvannut mitään illalla, koska meillä tuli siinä vähän semmonen pieni kiirus. Livia ei enää siinä Suomen aikaa 7-8 välillä suostunut. Elikkä periaatteessa no joskus siinä illalla 6-7 aikaa, niin kuin Englannin aikaa, niin ei suostunut enää nukahtamaan vaunuihin tai noihin rattaisiin, niin meille tuli sitten vähän kiire lähteä hotellille, koska Livia oli selkeästi jo yliväsynyt ja se nukkui eilen kyllä päivän aikana 3 päikkärit, mutta ja lopulta meni nukkumaan sitten hetkonen Lontoon Englannin aikaa, olisiko mennyt nukkumaan 7:30, elikkä periaatteessa 9:30 Suomen aikaa. Mutta joo, sellaista oli siinä sit illalla. Me oltiin just niinku Primarkissa
pyöriskelemässä ja sitten alkoi huomaa, että no niin, nyt ei riittänytkään se, että nukutaan ne kolmannet päikkärit. Ja mä ajattelin, että no oli vielä nukahtaa sitten siihen rattaisiin, niin sitten siirretään vaan hotellilla sänkyyn. Mutta ei nyt sitten mennyt sillä kertaa. Sillä tavalla, mutta nyt ollaan viisaampia tänään. Mä otan kantoreppu mukaan, niin jos tulee semmoinen tilanne, ettei heti päästä sänkyyn nukkumaan, niin Livia nukahtaa tosi paljon helpommin sit kantoreppuun, kun hytkyttelee. Mutta tosiaan, eilen oli aivan ihana päivä muuten. Se viimeinen tunti oli vähän sellaista panikointia, häsläystä, sähläystä, kun Livia oli väsynyt ja lähdettiin metrolla ja junalla sit kotiin, mutta ei melkein nyt kauaa tähän hotellille. Meni semmonen ehkä puoli tuntia. Ehkä puoli tuntia, että päästiin tähän hotlalle. Ja ainut mikä sitten siinä illalla tapahtui oli sellainen, että oltiin pyydetty tänne hotellille vauvan sänky. Ja sitä ei ollut täällä. No sitten meille annettiin uusi huone. Sitten mä olin, että no siellä uudessa huoneessakaan ei ollut sitä vauvan sänkyä. Sitten meni alakertaan ja sanoi, että siellä ei ole sitä vauvan sänkyä. Sitten respa oli silleen, että joo, että tarkoitus oli, että hänen kollega tulee niinku kokoamaan sen sinne teille. Et pieni hetki. No me odotettiin puolitoista tuntia. Kello oli Englannin aikaa, mitäs olisiko se ollut, 9:30. 9:30 taisi olla. Siis mä olin Larille silleen, että nyt meet sanomaan. Livia, mä olin ottanut siihen tohon sängylle mun viereen nukkumaan imetin. Livia nukkui siinä. Mut me oltiin ihan super väsyneitä kaikki. Niin sitten mä menin tai sanoin Larille, että nyt voitko mennä sanomaan tai kysymään, että missä se sänky viipyy, että meidän on pakko saada se, että meidän on pakko päästä nukkumaan koko perheen. No sitten se respa oli silleen, että anteeksi, että se nyt on jäänyt jostain syystä. Ja sitten sit meni siitä vielä 20 minuuttia, niin sitten tuli sänky. Ja sitten me päästiin, kello taisi olla 10 aika lailla, kun me päästiin niin kun Lontoon aikaa nukkumaan. Ja Livia, Livia nukkui sitten johonkin 1-2 asti tuossa omassa sängyssä. Eli 10, 11, 12, 1, 2. Olisiko ollut ehkä 4 tuntia, sit heräs. Mä olin niin väsynyt, että mä otin vaan viereen nukkumaan. Mä en jaksanut alkaa niin kuin nukuttaa sitten siihen omaan sänkyyn enää. Niin mä otin viereen nukkumaan meidän väliin. Ja sitten me nukuttiin kello 5 aamulla. Elikkä mä nukuin periaatteessa. Niin, kyllä mä sain siis luultavasti nukuttua sen 7 tuntia suunnilleen. Äsken käytiin aamupalalla ja nyt lähdetään, kello on 8, niin lähdetään käymään ihan alkuun muutamassa kaupassa. Ja sitten katsotaan, minne päädytään. Mä halusin hirveästi mennä käymään luonnontieteellisessä museossa. Tälle päivälle on luvattu vähän sadetta, niin voi olla, että myös jossain vaiheessa käydään siellä. Ruuat on pakattu mukaan ja nyt siis huomas, että ei ole kyllä yhtään liikaa ruokaa, koska tosiaan kun me mennään päivä tuolla keskustassa, missä meillä on jääkaappia, niin esim. Kun tämä pilttipurkki, vaikka tämä on tämä 125 grammaa ja Livia syö tästä ehkä 2/3, niin me ei voida säilyttää sitä loppua, koska sitä ei voi laittaa kylmään. Niin sitten periaatteessa aina yksi pilttipurkki menee niin kuin yhdellä niin kuin ruokakerralla. Ja sitten toi puuro. Elikkä 2 pilttipurkkia ja sitten 2 puuroa. Mut nyt me aletaan lähteä keskustaan. Ihana kun katsoit tän vlogin. Ja nähdään ensi videon parissa. Moikka!